Vähän kuvan pätkiä täältä tien päältä. Heinävedellä ollahan. Siinähän sitä on sekä heinää että vettä. Liikennettäkin on jonkun verran. Tässä on joku teollisuusalue. 100 kilometriä olisi tästä vielä kotia ajeltava tänä iltana, vaikka on jo 12 tuntia töitä paiskittu, mutta ei sitä passaa tänne tien päälle jäädä. Vielä tupakin mittainen pysähdys tässä Kermankoskella. Tää on aina upea paikka. Siinä on kioski, mutta ei se nyt valitettavasti ole auki. Olisi ollut ihan juomingit tarpeen. Pääs loppumaan eväät tuossa matkalla, mutta sille mitä voi. Heinäveden reitti. Olisi varmaan ihan mukava seilailla noilla laivoillakin. Siinä se koski pauhaa. Viimeksi taisi olla vähän talavikeli, niin ei ollut niin päässyt oikeuksiinsa tuo komeeta. Sillalta kalastus kielletty. Mahtavaa upeeta. Tämmöstä täällä. Joo. Olihan mulla itse asiassa vähän asiankin tynkää tässä, kun tuolla somessahan tuo on meininki aika villiksi mennyt välillä, että että nää nyt on tämmöstä tyypillistä NATO-Venäjä-tappelua tietysti. Tää nyt on loppujen lopuksi ihan samaa, mitä me ollaan mieltä, kun on päätetty siihen NATOon mennä, niin siihenhän mennään, että siinäpähän tuo sitten nähdään, mitä täällä tapahtuu. Täällä on kaikenlaista Sitten oli tuossa, törmäsin sattumalta ihan näiden täyttely. Muuva entinen tuttava, tai tuttava tietysti vieläkin, mutta entinen
ystäväksi luokiteltava ehkä, niin joku oli tempassu hänen nimellään sinne V-kontakten profiilin. Kuvan oli tietysti vaihtanut vähän ja semmonen aika selvä feikki, että ei siinä nyt niinku sillä tavalla varmaan on vaaraa erehty henkilöstä, mutta on se vähän lapsellista touhua tai aika halpamaista toisen nimeä käyttäen noissa, että ja tuossa tilanteessa tietysti eniten ehkä risoo se, että sehän olen minä sitten syyllinen sen ihmisen silmissä suunnilleen kaikkeen, niin sen verran vilikasin sitä profiilia, kun vinkin sain, että mullahan siellä oli terveisiä laitettu, että profiili on estetty ja ilmi annettu. Ihan hyvä, että on. Toivottavasti löytyy, kuka se tämmöstä tekee. En oikeastaan niin itse en tykkää yhtään semmoista toisten nimillä tehdään noita profiileita ja sitten vaikka se nyt on selvästi silleen, että jokainen älly, että ei ole henkilö itse, mutta siitä huolimatta se on vähän semmoista teinipentujen touhu. Ei niin kuin itselle tulisi mieleenkään varastaa toisen nimeä. Ruveta. Mut meitähän on joka lähtöön. Mutta ei mitään, jätetään koski kuohumaan ja ja itekin päästä jonnekin juomaan nyt tästä. Jano ottaa vielä enemmän kuin kahtoo veilloisketta tuossa. Mutta näillä eväillä.